Ai ollaanko? No, fyysisesti ehkä, sisäisestä en osaa sanoa. Mut joo, toivon, että teillä on myöskin tuo mun juttu päällä. Näkyy hyvin häiritsevä alkukuva. Ja meikäläinen oikeastaan tykkää tästä hyvin paljon, koska siinä on ainakin se oma tunnelmansa. Joo. Mut joo, tällä täyttää tää meidän alku. On New Game, Load Game, References ja Quit. Mikä veikkaatte tätä References olis? Okei. Jaa. Creditit. Ei! Ahaa. Se on tässä kaikki viittaukset, mitä tässä pelissä tullaan tekemään. Chrono Trigger by Squaresoft, nice. Ja Final Fantasy 7. Tales of Fantasia, jei. Tuttuja pelejä. Pokemon Red and Blue. No, 4 tuttua peliä. Wonderwall by Oasis ja Matrix 1999. Animator 2 Earthbound. On. Joo. Tää on uskottava myös tullut siitä, koska yksi kohtaa, mitä tässä käytetään, niin sitä ollaan saatu suoraan varastamiseksi tai muuta vastaavaa. Niitä on siinä suhteessa vastattu, että ne on vaan viittauksia. Mutta kun luisi myöskin siitä nimestä, että koska se on references, niin se myöskin jos nämä ääniasetukset ja niin poispäin. Koska en tiedä kuuluuko teillä, mutta tää vitun peli on aika kovalla mulla. On. Mä toin tästä Rimi hiljemmällä. Joo. Se oli ito kovalla. Ja myöskin sitä, että kun käytän myöskin Xbox-ohjainta tässä, niin tää myöskin käyttää B-tä hyväksymään asioita. En tiedä miksi, mutta... Japanilainen pleikkari O. What? Mitä? Japanissa toimii silleen. Niin, aivan. Joten tää on varmaan sitten siihen kautta Nintendo on varmaan keskittyen, koska A on täällä oikealla. Mut joo. Varmaan viittaisin pleikkariohjaimen siihen X ja sit oikea merkki ympyrä. Jep. Japani on konsolipelaaja kansa, ne käyttää pleikkaria. Ja myöskin, että tätä on tehty myöskin lännissä on oma asiansa. Silti haluu homekkeen Japaan. Kuten nähtiin tuossa referensseissä. Mutta ei joo. Yhtään hyvää peliä kuin mitä. Mut joo, aloitetaanpas tämä sotku, niin päästään tästä nopeastikin ohi. Lainausmerkeissä nopeasti. Tässä on pleikkari, mitä sanoin. Jep. Please select the controller type. DualShock 4. Nice. Xbox One wireless controller. No se content warning. No mikä jottei? Olis ottanut Okei, pleikkari. nyt on kaikki oikein. Content warning. The story of this game contains mention of missing persons, unsolved murders, and radical inequality. It also features characters that could take his own life based on player actions. This can be displayed here. Display player content. No! Has been not disabled. Okei. Onks mun lukuhäiriö vai onks Villen lukuhäiriö? Kuin? Ville ole. Okei. Sä luit sen vaan sanoo. Radical. Se luki Racial. Racial. No, radical racial riippuu keneltä kysyy, se voi olla sama asia. Eri radical. Okei, katos. Site Jalko style, you can change this later point. Reduced monologues by original edit. Oho, reduudat monologista. Otetaanko vähemmän monologia vaikka alkuperäinen? Mikä kysymysmerkki? Ei saatavilla. Olisikohan se viimeinen se, että siinä vois skipata, jos sä oot pelannut kerran läpi, niin sun ei tarvii lukea niitä enää. Mahdollisesti. Mutta fuck it, mennään niin... you can change it later point. Mennään originaalle, katsotaan kuinka kauan se kestää. Tai meillä. Joo. Standard difficulty mode recommended for RPG veterans. Easy difficulty, less focus on the story. Mennään normaalilla. Jep. Heti tuli Earthbound viittaus. Ja noi tää siniset valikot on vähän Final Fantasy 7 viittausta muuta. Sekoittaa monta asiaa todella hyvin. Joo. Hello there! Earthbound. Welcome to the wonderful world of Yiik.
That said Y2K, in case you were confused by the font choice in the logo. The developers thought it would be a cool idea to make 2 a Roman number for some reason. Koska se on Final Fantasy viittaus, me ymmärretään. Mutta on hauskempi vaan vittuilla. Sinä hyvin smoothisti räpäyttelevä varis. Grab your tinfoil hat and prepare your eyes, as they are about to be opened wider than you could ever have thought possible. This is going to be a wild ride. I'm going to ask you a few questions if it's alright. Would you please pick your favorite color theme? No, tää on aika kiva. Miksiköhän? Ainakin näkyy tekstiä aika hyvin tässä. Että jostain syystä. Tästä myöskin tulee jotenkin Earthbound hyvin mieleen. Okay. This is motor. Is it motherfucker? Great choice! What is the name of the person behind the screen playing? What do you go by? This is super serious. Damn it! Mennään vaikka noin. Ok. Vinsky Juvenius H. Is this name okay? Yes. No. Beautiful name! Wow, I wish I had a cool name like that. That's super hip from a super hip cat. My first name is Marlene. Can you believe that? Yuck. Anyway, back to the questionnaire. What do you look like? Ei oo kyllä ihan korrekti. No okei. Otetaan ainakin tää... No ei tääkään oo kovin No ei. Liian lean build. No joo, mennään silti. Great. A few more questions I will burn away. First thing first, these are questions about real people in your real IRL life. So, do your best to answer truthfully, that will hurt my feelings if you lie to me. I have enough of that, but you already know that about, don't you? So, name real people, be honest and give thoughtful responses. First question, what is the name of the coolest girl you know? Päivi Räsänen. What the fuck? Coolest girl. Eikö se olekaan Päivi Räsänen? Ei. No ei. Is this name okay? No. Kyberkiusaamista näin heti alkuun. Uh, What about a friend that is smarter than you but won't ever draw attention to the fact? on monta Joonasta se oikein tunnet? Vai tarkoitatko sä itse sen? Koska on vaan olevina niin vitun hauska, niin mennään teidän mukaan. Joo. Ja myöskin kun olen niin tylsä. Is this name okay? Yes! Ja aika varmasti olet ehkä minua lievästi älykkäämpi. Osoittaa siitä, että mä olen tätä pelaamassa hetkessä. Name a friend who is the polar opposite of you. Toi ei kyllä ole totta. Toi on hyvin kaukana totuudesta. No kuten sanoin, ole laiska, niin saatte olla te. Joku Jape olisi ollut hyvä toi. No ehkä. Peippo, is this name okay? His name is not okay. No jos taotte, niin voidaan pistää Jape. Tuleeko tässä lisää? Tuleeko tää joku, mihin Peippo sopii sitten? Ehkä yksi, mutta no ainakin musta tähän asti taas ollut. Pistetään vaikka Jape. Nice. Is his name okay? Yes. What about the nerdiest guy who will go on about stupid things like video games? I choreograph like that.
No niin, kannattaa säästää. Name a friend who is always there to talk to you when you're feeling down about yourself. The guy who understands existential quandaries. The guy who knows what it's like to face crippling student debt. Not what it's like not to be anyway, because you'd like to be, and can always make you feel better when you realize you're a complete waste of life in the middle of the night. Onks toi niin viltästä äsken? No, suurimmalta sitten, koska se on aina yleensä ensimmäinen täällä. Joo. Niin, se on aina täällä. Hyvä. Always there. Lastly, what is your favorite piece of technology? Something you feel a connection to? Dildo. On router, camera, joystick, fight stick, dev kit, pitch switch, water filter, headphones, earbuds, USB-C, USB 3.0, console. Mikähän elektriikan laite, mikä tuottaa lämpöä henkisesti? PC. Niin me annetaan sitten PC. Joystick. No, se on tarpeeksi lähellä penisviittausta. Oh. I feel like I know so much about you. I can tell we're going to get along famously. Now, pretend I didn't ask any of this. Play along now. Jaha, siinä meni kaikki jutut roskikseen. 1999. I never forget it. Deltarune Chapter 1 all over again. Oh god. Chapter 1. A wildcat chase. Niin. Wow, artefakti. Wow. Me ollaan oikeesti vuodessa 99, kun ei saa mitään selvää. 1998. I never forget. Saatteko tuo Chriso ja Peipo äsken selvää noista teksteistä? Tossa Jossain määrin. kirjoitettiin nimiä. Mulla ne oli aika sumeita. On Lenne jo välillä sumeita. Onko? Tää on se, kun striimaa kahteen eri paikkaan, niin netti sanoo pimpeli pompeli. Vaikka mulla on yhteys sanoa kyllä ihan kiva olevina, mutta you know. On se myöskin, että tänne se on pakko oltava 720 niin. 1999. I arrived home from school. No. I just graduated. It took a few semesters longer than I originally planned, but I was proud to be done. Tässä on sitten se meidän pääjätkä. Näyttäähän se Villeltä. Kiitti vaan. Jos Ville menettäis 2/3 ruumiin painosta, niin ehkä. Ja elämä No, aika rumasti sanottu. No itse asiassa tosin puolet enemmän, mutta no joo. Kyllä se 2/3 on myöskin varmaan aika totinen. I had no idea what adult life held for me, but I was optimistic. Ja paitsi hei, tottahan se on. No ei se ehkä 2/3. Niin, kuten se on ehkä lämmäs puolia, mutta you know. Ja elämä hallinnassa, ei kun. No, kuten kohta varmaan näette, niin tässäkään ole varmaan elämäkohtalaisessa. Nyt katsotaan, jos sitä vittun ääniä sais alas. Ei master volume, ei musiikkia. Ahaa! Master volume yleensä on ekana, nyt jostain kummassa niinku toka vika. Jep, tässä on, kuten näet, tässä on aika monta asiaa, jotka on vähän silleen, mitä vittua. Mhm. Mä ainakin palauttaisin tässä vaiheessa rahat, kun ei oo master ekana. Oh, onneksi tää on vaan Game Passin kautta, niin ei oo sitä ongelmaa. Pyydä kuukausi ilmaiseksi. No. Sori jos devaja kattoo näitä peliä, mutta teet surkein pelin. Come on, Chris, ei vielä noin pahasti vielä. Ota sitten päästäis vähän eteenpäin. Sitä paitsi No syytään vaan sun DNA nettiin. on tässä myöskin vähän detailia. En tiedä näettekö te, mutta kuka tuolta istuu, kun astun päälle? Mitäs varmaan mennä Twitchiin kattoo, koska I can't see shit, Sherlock. No, kokeile vaan. Tulee siellä vähän myöhässä, mutta kuitenkin. Ai niin, tää on näin siistin näköinen. En tiedä, onko se oikeastaan... Nyt yhtäkkiä näkyy selkeästi tässä Discordissakin. Ja varmaan kun Ville pysähtyy, niin kun lähtee liikkeelle, niin pitit säkoon. Joo. Ja kuten sanoin, varmaan myöskin, että koska se on 720, niin... Ja tässä kun vielä muistan, niin... Bitratet liikkeelle.
Vaikka vähän liian myöhään, niin mainostanpa nyt tän, että vittu tää on meneillään. Onkohan tää kuinka paljon jäljessä? Aika vitusti. Vähän. No kohtaan selviää, kun tää on hoidettua. Te huuatte jotain tapahtuu siellä. Ei vitsi, kohta mä näen, mitä siellä tapahtuu. Ei. Ai niin kuin ei voi käyttää ääniä, kun kuulee muuten it. Fuck! Nyt on probleema. Noin kohta vähetään Ville striimin laatuun. Moderaattorina. Suomi, striimi. Ei struimi, striimi. Trui. Trohi. Tää on huono peli, jos ei kohtuu safe roomiin. No, tossa oikeallahan se on. No se on safe roomi. Se toi bussipysäkki vai? Pei vaan sen vieressä toi puhelin. Soiko siinä safe room tämä? Ei. Joo. Ja noin. Going to movies with my son. Really got a good feeling about this one. That's really excited about this movie. It's just nice spending time together. What will you do? Save. I will lift Se on the totta. public phone. Commencing save. The world Kaatuuko? where there is not worry about terrain. Collagen anytime. Miksei sieltä tullut otakon niin? En tiedä, mutta jostain syystä peli pitää ladata itsensä uudelleen. Welcome home. Controls. Open the menu with the button. From here you items check your stats. Okay. Mitä veikkaatte, että tää jätkä tahtoo sanoa? Varoittaa Kouvolasta. Katsotaas. Vähintään. Ei sano mitään. Aha, nyt se sano. Matt Hopkins. Jaha, eka nimetty hahmo. Hey man, you got a second? Tässä myöskin, tekö myöskin ääninäyttöllä vaikka? No mulla tulee viiveellä, niin Aju. So guessing by your physical appearance, I think it's safe to say that you're a fan of video games, right? Yeah, I am. For 5 years I've written about video games and game culture, including the art, music, film, and fashion inspired by games by the people who play them. Mostly I write about t-shirts and jeans, but that's okay. Anyway, upon the frustrations I've encountered in my trials as a writer has always been the medium that I used to publish, the print. This used to rock, but now, thanks to the damn internet, it's sounding too expensive to justify my own. Information is so easy to track down and share. Everyone can be publishing on the internet. Everyone can have a voice, which is great, but online content is hardly permanent. It's always just 1 to 0, so one day cut next. 99 is just different beats from 98. The internet is ruining it, and everyone can beat me to anything before I can do it. No vittu opi koodaamaan! This is why I want to create something truly special. This is about being about his time, but capturing them. Something that will be historical document for years to come with recent great 90s for gaming. As part of start a physical medium. So I'm asking you, gamer to gamer, would you please donate some money to me? With your hard-earned dollars and cents you can kickstart 90s guys, that's the game of my zine, and get to install the massive geeks like yourself. So what do you say, man? Mitä sanotte? Very nice. Totta kai lahjoitetaan rahaa. Holy crap, that's great! How much you want to donate?
Do 1, look at the sticker. Do 5, look at the magazine. Do 10, look at the pros created in the back of the book. And by each donation, we got the size. Go size of my soul, and write all this on my head for event, because everyone paid this shit. Use a small edition of any size you can read, you can rebuild the 6 months. That was going to give. I guess you read that much. No se paljon vittu sen arvosta. Paljon sulla on rahaa? Tai meillä? Ei vittu penniäkään. No tää menee hyvin. Joo. No eikä me sitä nopeasti saada, koska jos tää on ottanut ylöspaunista yhtään tyyliin, niin tiedätte mitä pitää tehdä. Kato. Pahoinpidellä lintuja. Sekin. Ja kato, ressu. Oh. Oliko siinä referenssiluettelossa Peanutsia? Ei ainakaan heti tulisi mieleen. Mm. Jaha, ei saa kenenkään postia katsoa tai varastaa. Vittu. Bileet kiinni. Paskapeli en tykkää tarvita takaisin. Mä otan tuskin odottaa, kunnes saa skeittilaudan tässä. Pystyy juoksemaan nopeammin. Se on hyvä. Ahaa! Trash can. $7.82. Siellä on rikas asukki. No. Heittää vaan $7.22 roskikseen. Mitäs tämä? Ei, siellä ei voi tutkia. Mitäs tämä? Haiks katsoi roskatunut sisään. Fountain soda. Okei. Okay. Sä oot niinku tullut saman tien, kun sä muutit uuteen kaupunkiin, se tuli roskistyykkäri. No oikeastaan tää ei oo uusi kaupunki, tää on vanha kotikaupunki. Jolla on vitun Seinfeld-logo. 983. Se, että sä hakisit töihin, niin sä rupeat vaan kerää pulloja. Eli Disco Elysium menetelmä. Joo. Beep beep motherfucker! Tää on aika pelottava kaupunki, kun täällä pahemmin ei ole mitään liikennemerkkejä. Stuff of deep dish pizza. Katso, Peipon pizza löytyi. Siellä asuu Peippo. Ja siis ihan tosiaan kiukkoinen. Jaa, siellä roskiksi löytyi pizzapala. Kattokaa nyt, eiks toi oo vittu Seinfeld-logo? Eikö se on Frankton? Tiedät mitä vittua mä veinaan? Kyllä, veinaan. Mitä sä veinaat, Ville? Veinaan, että vaan ranteet auki. Mitä vittu? Money Tree. Nice. Noniin, sä kuulet lopuksi, kun tuo puu murhaa sut. Kato, mäkkäripuu. Hamburger. Mä ollaan pikkuhiljaa luovuttamaan. Just. Koska Krisu on heikko. Nyt kannattaa vielä lähteä, kun pystyy. Eikä vitussa, jos mä kuolen, mä otan teidät mukaani. Kamotsäket. Cestis jonkun takapihalla. Juu. Koska videopelejä. Et sä niinku juokse toisten takapihoilla. Mä olisin soittanut jo poliisit sun perseen perään. On hyvä, kun Zeldoshan ennen mentiin toisten kämppää hajottaa ruukkuis, mutta näissä nykyaikaisissa Zeldossa sitä menet tekemään, niin ne asukkaat suuttuu. Kyllä mäkin suuttuisin, jos joku mies rikkoo mun ruukkuun. Niin. Sen takia ne laittoi sen siihen. Okei, katsotaan kuinka pian te tykkäätte tästä haamosta. Kiva näköinen kämppä. Juu. Letter from mom. Alex, dear son of mine, please see if you can muster up the energy to walk into town and pick up some groceries. I've What? included a list below.
Vau, eka questi. Äidille vai? Juu, tää on vanhempien kämppä. Tai äidin kämppä. Asuuko tää vielä vanhemmilla? Juu, just tää pääsi niinku kollegesta ulos. Aivan. Kiinnitä huomiota, Krisu, vittu soikoo. Tää on tarinapohjainen peli. Mä muutin jo ala-asteella pois, mitä? Pikku omaa telttaas. Mutta toi niinku näyttää tyyliin joltain jo 40-vuotiaalta. Joo, se otti vähän enemmän aikaa lukiossa. Ja heti valittaa siitä. Ja ulkonäön perusteella ois luullut, että on vanhempi kaveri. No juu. Kuinka paljon vanhempi? Sanottiinko se, minkä ikäinen tää niinku on? Sitä ei olla vielä, mutta voit, että se on just päässyt lukiosta, koska tää on Amerikassa. Ja high schoolista pääsee pois 18-vuotiaana yleensä, kun siitä valmistuu. Siinä menee jotain 2-3 vuotta, että menee kollegeen, sitten sanotaan, että menee lisävuosi, sitten sanotaan 4-5. Niin se on jotain 23 ehkä. 20 vai? 21 nuorimmillaan, 23 ehkä. Vois luulla, että vois olla 26-40-vuotias. Ehkä vähän aikaa muistaa, että ei mullakaan noin rehvää partaa kasvanut vielä 22-vuotiaan tai 24-vuotiaan. Ei, ja mulla ei vielä ihan... Ei parta, pulisongit kasva noin rehevästi. Pulisongit, joita amisfiikset, sillä pitäisi korkeintaan olla. Ja mä oon melkein 30 ja mulla ei vieläkään ole hyvin niin yhdisty parta. Niin, mutta joku muista, kun Amiksessa oli, ne oli amisfiikset, mitkä just kasvois pari... Joo, mä oon vaan confused. No myöskin Carry on. koska täällä Suomessa on Amiksessa pääsee jotain 16-vuotiaana. Ja sitten se vasta 18-vuotiaana pääsee pois niin. Mutta joo. Tää on sama kuin vertailis vittu omenoita ja porkkanoita. Omenoita ja porkkanoita. Mutta joo, kuitenkin. Not even 5 minutes and she's already parking orders at me. Nice. Että heti valitetaan, että pyytää pikkusen tekemään juttuja, niin... Mitäs täällä? Notebook. Collectible blog. Vittu 90-lukua. It's 90s all over again. I've read all these books already. Sehän jotain mumipeikkoa ei voi hyvin. Tämä vaan spinnaa paikoilla, eikä se tiedä, mitä se tekisi munkaan. Joo. Oho. Toimintaa. Tää on nää Ysärin puhelinmyyjät. Juu. Vittu, silloin ainakin se oltiin luovia. Ja sitten, hei, mä olin täältä ja täältä. Kiinnostaisiko sinun tieteen kuvanlehti? No vittu, ei kiinnosta. Tää mulkku. Todellisuuden neula on pudonnut. Todellisuuden neula on pudonnut ja nyt en tarjoa sinulle mullistavan tarjouksen. What? Ota tai kuole. Deal of a lifetime. Vitun Bart Simpson. The phone call was surely one of the strangest I've ever received. And no, I couldn't hear the music. No koska se pysäytettiin, koska toi vitun puhelin soi. Duh. Okei, nyt se pysähtyi kokonaan. Two pieces of bread lie mysteriously untoasted in the toaster. Ja keittiö saa miinuksia, vähän liian tyhjä. Pikainen hilpaisu yläkerrassa. Grog. Yeah, titties. My father's record player sits on my desk playing music from a better era. Vitun hipsteri. Niillä on PC:t.
Joo, Allegrassa oli PC. Ah. Valitettavasti perheen PC. It took me 7 years to earn my black belt. Nice. Okei, tää on kova jannu. Yeah. Super Nintendo and PlayStation. Eli katsotaan musiikkia Callum Bowenilta, Nikatsa Klakkosilta ja Two Brothers-albumi. Wow, Two Brothers tuntuu todella jännältä. My mom wouldn't let me bring my games to college. Glad I'm home. I have to find battles if I want to play. No, siinä meillä toinen sidequesti sitten. The play greets from a little fighter, love mom. That's it. He wants it that way, but the Bagel Boys is playing on the radio. Yeah. Vastaan täältä. This should be my dad's dresser. Okay. Alex spotted something. $20. Hyvin sopiva ostoksille. Yks raidaa oman porkoiden talo? No hei, tämähän on postmodernia, joten tietenkin se menee ihan hyvin. Hyvin. Jop, that's the bathroom. Ja valokutkinta ei voi muokata tai koskea. Oh well. No niin, siinähän se musiikki on. Meillä on musiikkia. Hei siellä, tauksa rahaa. Hei, it's good to see you again. Niin. Ei mä ryösti mun vanhemmat. Tää on pelkästään äidin. Isä on ties vittu missä. Next man. Moving right along. To open from the zine. You'll see the zine sticker. Items. Hint. Head to install the car crossover shop. Mom. Okay. This plant looks just like an Easter Island head. You should use a haircut. Jukka Palmu. Eiks Jukka Palmu aika hintavia kasveja? Plot thickens. Mulling over the strangeness of being back home, I stopped to notice a forest I'd never explored. It was dark, but somehow attractive. I made a mental note to explore it later, and took a step towards town when I heard a meow near my feet. I pictured what it would be like to be the owner, and I imagined describing it to a friend. Lonely? Nah, I don't get too lonely. Besides my mom, there's only a cat, an old cat, but a good friend to talk to. My fictional friend would reply, "You talk things over, do you?" I'd nod. Uh-huh. Been together a long time, so we can read each other's moods. I understand what makes the cat tick. The cat knows what makes me tick. Hyvin jännää keskustelua, eikö? Of course I didn't Very know this cat intriguing. at all. Never met. He was a funny looking cat, with a funny resting face and a Salvador Dali mustache. Kiitos, että selitit tämän meille, Alex. Me ei nähty sitä ollenkaan. I couldn't imagine picking out this cat to bring home from a store. I leaned down to pet him, without entirely knowing if cats like to be pet at all. Jos kissat tykkäisi tulla selitetyksi ollenkaan. Tää on vaan pieni juttu, mutta kuitenkin. His coarse hair ran through my fingers as he purred. Clearly he liked me. That was a good sign. Samalla kun vaan pelkästään katsotaan tätä hyvin choppia animaatiota tästä vitun katista. Alex Eagleston, college graduate, friend of Choppy small cat. animals. Choppy cat. Hey! Give them back to me! Jaha. Ennen kuin mennään perään. Luulit, etten huomannut. Kaksi juustoburgeria. Hienoa. Mikä toi vitun ääni on? Jos mä ensin kysyn samalla, kun tuo peippo voi pitää ton äänen. Meillä oi.
Se kuulostaa ihan Babel. Oi. Sen nimi on nyt Peippokissa. Oh no. Vittu tuulimylly. Tappelu. Tuulimylly on aika tarkasti tehty. Se arvottaa hyvin tehtyä tuulimyllyä. Ja se niinku näkyy kaikkein pieniä objekteja. Sitä on niinku nyt fightis. Juu. Shit! Mitä? Et sä vaan... Ne? Noin. Myöskin pystyttekö lukemaan noita tekstejä suurimmalta osin? Joo. Okei. Everything goes so fast. Kaksi senttiä! Mitä siitä tuli? Saatiin 2 XP:ää ja 2 senttiä siltä. Wow. Yeah. Voi mikä se oli? Ja miksi? Yes. Olisi varmaan hyvä hetki tallentaa. Do save. Kuinka mystistä. Vittu Silent Hill. Ja katoavia kaapumiehiä. Tai naisia, en tiedä. Ambrosia. Nectar of the gods! Oh god. Tyhjää tilaa. Kai tänne joskus tulee jotain, mutta... Mitä veikkaatte, mikä toi juttu on? Mikä? Toi. Kengar. Näyttää kengarilta jo. Joo, hiiri ja 2 mailapalloa. Juu. Jaa. Ihan selkeästi. Gengarista tuli rätikeit ja 2 elektrodia. Nice! Se kuulosti Smash Brothersin meleeltä. Varmaan siitä justiinsa niin saanut inspiraationsa. Link! Pikachu! Kirby! Urho Kalevi Kekkonen! Karjalan paisti! Lihapiirakka! Shit! Juustoa ja Caesarin salaattia. Hienoa. Caesar salatti. Ja se oli aika vitun lähellä.
Milkshake. I will drink your milkshake. Slice of a I'm drinking up! cheese. Cheese, Gromit! Kuppi. Melkein tunti pelattu, mitä tykkäätte? PS tunnissa on kerran oikein mitä tapahtuu. Mm. Sä oot vaan käynyt mutsin ryövää, that's fucking it. Hyvin outo puu. Tekeekö just tässä on kaikkein oudoit? Mitään muuta autoa tässä pelissä ei olekaan. Yksi puu vaan. What do you say, Lady Death? Mikä sen Blue Woman vai? Blue Woman. Ok. Tahtooko Bionas olla vaikka tämä? You're not supposed to be back here, you know. Soki mies. What? You're looking for your cat? Oh, it's not your cat. Well, be careful around here. Make sure this cat is worth it. If it wandered into that abandoned building. Melkein sai tekstistä selvää. Joo. Morjes. What's with those burgers? Koska Earthbound! Found Sword of Collectible Book. Mikä näillä vitun pokeillakin myöskin on? Cheese, hamburger, slice bun. He won't go... This game piece could have value at some collectors. Okay. This monster comes with... says... Jeez. I can show that time. Wow. Hyvin ambiettista. Kyllä. Myöskin mikä ihme tässä on, että se koittaa sekä näitä roska-ämpäreitä että just näitä varkkuja. Jaa. Luulisin, että vain yksi modelle riittäisi molempia hoitamaan, mutta you know. Kai se on se postmodernismi. Mm. Ja sitten koska roskaämpärit on melkeinpä viittaus Pokemoniin ja arkut on viittaus melkein mihin tahansa muuhun. Aivan. Niin, pelkästään Pokemoniin. No, saattaa olla jossain muuallakin roskia. Roskiksia. Laissa pitsiä $3.17. I'm going this way. No, mitäs tykkää tehdä visuaalisesta tyylistä tässä kohtaa? Tämä kamerameininki vähän muistuttaa eräitä pleikkariajan kauhupelejä. I stepped into the elevator, expecting to find the cat. I scanned the dark floor and found nothing. I sighed as the elevator began to shake, vibrating with motion. Vibrating with motion. Vibration. Tääkin oli yksi niistä kommenteista, mitä kaikki vaan ei tykännyt. No. The elevator came to a smooth but unexpected stop. Vittu, rauhoitu Alex, ei tarvitse panikoida. I cringed with anxiety as the lights flickered. Please don't die. Please don't die. Die! Please relieve us from this pain. I pleaded with the mechanical gods to keep the power on. My prayers weren't answered. Damn it! The power's out. I need to find the stairs or a fuse box. Älä hyperventiloi, mies.
Ainakin pääsit edes ulos. Rahaa kuin roskaa. Switch, but nothing happened. Uh-oh. Whoop. Eli. Okay. Found a bug. Joo. Whoop. The bug was fixed. Oh god! Heal thyself. Oh. Ainakin tässä on se parempi puoli Switch-versiossa, että tässä olikin lataukset on nopeampia. Ainakin kun mitä katsoo niin Jounin peluuta tästä. Joo. Perfect! Juustoakromit! Piisportteme. I spotted something. Dungeon key. Dungeon. Fast forward using RT. You can fast forward as long as you like, but don't get cocky. Nice shooting kick. Don't get cocky. Vuoden VR-peli Cooking Simulator. Jep. Jep. Aika jännä. Eikö se ole sun mielestä vuoden paras VR-peli? En omista. Silmät. Onko se sen takia, sen oppii niin hyvin kokkaamaan sit? Mäkin. Varmaan. Varmaan olisikin, että se ei vienyt samanlaista määrää kuin se vitun Medal of Honor. Koko lihapiivi haluaa sen pelin. No. Oho, eri taistelumusa. Tää on eri taistelumusiikki ollut parikin kertaa jo. Joo. No 80 plus resepti. Fuck! Stuck. I deep fried water. Nice. Perfect! You won. You win! Franklin snaps. Oh boy. Hey, who's there? Don't come any closer. I'm armed. Yes, with an LP disc. Panda. Relax and quiet down. It's me, Panda. Panda? Why are you here? I came here to help you. I'm always there for you when you need me. That's good to hear. What sort of help did you have in Sen mind? pitäisi olla masa. My primary use is as a barrier. Onko sun pitäisi outoa tuossa sitten noitte sä vaat ihan... Tollehan miekin aina asettelee itselleni muille. Minun paras käyttö
So you can use me to hold down switches and to clear small gaps by stepping on my head. Oh, stepping on my head. Hyvin luonnollisesti selitetty. Open the tools menu by holding LB and move the cursor to select panda. You can press to summon me. Smooth. Remember to press again to call me back. Olisiko ollut oikeesti ollut vapaa, että so remember to press the button again to call me back? Also remember that some weighted switches will have reverse effects if you take me off. So, press the summon you and press it again to take you back? I think I get it. I hope so, Alex. It's rather straightforward. However, since you were a liberal arts major, want me to explain this entire thing again? Yeah. Something. General Quadrupot 2. Trash can. Fountain soda. 236. On sekin tuota bedbox? Aha, se varmaan sitten reagoi molempiin samaan aikaan. Inspect, I spotted something. Lucky rabbit's foot. Kyllä kiitos. Ota. Rabbit's foot. Lucky 1. Hat. Ei ole. Juon song. Do. Salatko mitä etsitkö suvita? Pyramidi, silmä, aurinko, välkymä toinen. Ai. Do save here. Save. Välkkyvä kristallinainen on kiva tuolla. Aha. Well, that spontaneously combusted. Yep. Kaatos. Hetken. Discordissa kärsii tuo visuaalisuus. Se oli ruohoja, ei piikkiä. Fuck. Mitä sinä tiedät, Lady Epilepsia? Tahtoiko Peipponi tämän? Ihan sama. No, ole hyvä. Anteeksi, se niinku lukea vai? Juu. En minä osaa lukea. Okei, Krisu? Se onko sitten minä? She narrows her eyes and looks at the young man standing there. He is so tall, she seems to be looking far overhead. Their eyes meet, the young man smiles. His smile is meant to show he means no harm.
Through the eyes of a high-flying dawn bird, we take in the scene from midair. From above, we see that we are intertwining organisms. What? What are you talking about? Through the eyes of a high-flying dawn bird, we observe the pyramid of dimensional shift. I don't understand what's going on here. Through the eyes of a high-flying dawn bird, we pretend not to see the eye of providence. You mean that thing? The eye of providence, or all-the-seeing eye of God, is a symbol of showing an eye of the surrounded by rays of light, or a glory and unusually enclosed by a triangle. Moro, kuulinko Peipuskan äänen? Kuulit sä pikseliviidakossa? Terve Pirulla, mitä kuuluu? Yeah, like on the dollar. But what does that have to do with anything? Moikka! Lausunkin F-scan, Cyphers Pizza, $3.42 senttiä. I don't know what made me do it, but I poked the giant eye. Ei, tässä löysin tämän kanavan tuossa pari viikkoa sitten seurasin. Kiitoksia. Oletan, että varmaan Nidan niin kautta. Todellakin eka arvaus. En tiedä miksi. Miksi sä oletat Ville tollasia? No, jotenkin vaan tuntuu, että se olisi niinku vaan Nidan kautta tuttu nimi toi Pirula. Mutta joo, tervetuloa vaan. Koska ei kukaan mulkku tänne vapaaehtoisesti tulisi. Ei. Sain nettiä löysin. Siellä olet käynyt Haminan Amista, ainakin tuttu ääni. Juu. Silloin jossain vuonna 5 miljoonaa ja 4, kun dinosaurukset vielä valitsivat maata. Ai niin, se aika, kun Haminassa oli vielä T-Rex. Jep. Muistan aina, kun pitää puiston kautta, sinne Velociraptorit aina jahtasi se puolet läksyistä. Täynnä, just äsken tallensin. No, jos kuolen sitten on pakko mentävä, niin missä kohta uudestaan? I saw someone in here, they're dangerous, that's for sure. Be on the lookout for a man with green eyes. Wait! I've been wandering through these woods for days. I came in through the window over there and found my friend, but she's nowhere to be found. I bet she followed some stupid guy here. Kiitos, me saatiin... Eihän 30 vuotta vielä vanha ole. Riippuu keneltä kysyy. Ainakin itse on siitä kokenut jo vitunmoista stressiä. Ja kohta se vittu häämöttää. En tiedä miksi mä luulin, että oli Peippo hekottamassa. Ei Ville sitä 30, se on vaan seksikkäämpi. Paskan marjat. Au! Sit vasta kun sä oot 70, niin ai saaskutti mikä paketti. Että vanhaan käyty viini.
Onneksi itsellä vielä 6 kuukautta 30. Hei! Huvittavaa, itselläkin sama juttu. Tai no, 6 kuukautta ja pari päivää päälle. Vittu Caesar-salaattia! Mahtavaa! Vittu Huomenna mulla on vasta tuomion päivä. Tuomiopäivästä puheen ollen, ootko saanut sen paskan toimimaan? Mä voisin sen kohta laittaa toimimaan. Tällä hetkellä asennaan sitä peliä. Okei. Hamburger ja $2.19. Oho, päästiin jo tänne. Beautiful babito. Look at this beautiful babe. A tiny cage for trapping small animals. The mental wisdom is followed. A shovel for digging up dirt. It appears as if the earth has been disturbed recently. Oh gosh, se vittu murhas jonkun. Taas toisaalta, look at them legs. You guess a combination good. Jaha. Who's there? Dolly, is that you? Oh, beautiful babe. Great, another person. No vittu, voin mä lähteäkin täältä, jos sä tahot. Hey, I can leave if you like. Myöskin, mikä toi äänenlaatu oli? Paska. No, please stay. I've been pretty lonely here. No sepä vittu kääntyi nopeasti. Itse tosta tulee koko ajan mieleen se Beatlesin Yesterday. Yeah. I was hoping you'd know. I've been lost down here forever. Did you come through the elevator too? Elevator? I don't know what that is. Joonas, purka tuo lause mulle. Hissi, en tiedä mikä se on. Miten, millainen amissi pitää olla, ettei tiedä, että mikä hissi on? No sehän sanoo, että se on ollut tuolla ikuisesti. Ehkä se tarkoitti kirjaimellisesti. Luulisin, että se olisi välillä mennyt kävelemään muualla ja törmännyt siihen. No. Taas tosi takia on varmaan saa vitunmoinen niin logiikkakaivo, että parempi ettei hypätä. Mm. Then, where did you come from? Where did you come from? Where did you go? I asked, thinking it sounded nicer than That's an what actual. an elevator is. I came from here. Is there anywhere else? Anyway, I've been looking for my cat, Dolly. Have you seen her? So the stupid thing was a girl? I just assumed it was a boy cat, seeing as how it had a spindly mustache. Although, now that I reflected on it, facial hair was not exclusive to male animals or male humans for that matter. Kysyin naiselta, kuinka kauhituneet hiukset, ottaako jos kosketan? Se sanoi, että kyllä tee siitä vaan. Ja sitten vaan kosketin niin suulia, niin sitten tuli tappelu. No. Is that the cat who looks like Salvador Dali? I don't know who that is. My cat just looks like Dolly herself, not another cat named Salvador. She didn't know elevators. I doubted she'd know her 20th century Spanish Catalan surrealist painters all that well either. Hyvin luonnollinen lause taas. Mutta joo, myönnettävästi, jos ei muuta, niin luetko, että Dalia tunnettaisiin nimestä, vaan sanoisin, että hei, sitäkin, joka teki ne sulavat kellot. Niin. No siis, mä jotenkin... Kyllä mun maailmassa niin kuin Salvador Dali on semmoinen, joka ihmiset tietää, mutta ehkä mä oon liian vanha. Koska mä oon 30 toisella puolella. Tai liian hipsteri.
I said, right, I saw a cat earlier. He had a funny mustache and crazy eyes. Naturally, my description of her beloved feline was offensive to her. Clearly, this was a woman projecting a rather strong personality onto this cat. She took a deep breath and said quickly, My cat has a beautiful mustache and perfect eyes. I can't imagine we're talking about the same cat. Hyvät ilmeet molemmilla. I told her I wouldn't mind helping her find her cat. I told her we should move quickly and get out of this dank basement. Joo, dank basement. Vitun avaruus, saatanan mulkku. You ginger hipster twat. I waited for a moment as she processed what I said. She was a very difficult girl to read, especially without being able to see her face. I could tell something was wrong. She really projected her opinions and feelings into the room, even without saying them. What's wrong? I don't have to help. I just thought you could use an extra pair of cat hunting eyes. It's not that. It's okay. Forget it. Hey now, that's lame. You can tell me anything, no judgment here. Tämä rikkoutuu 5-4. Mutta joo, meikä alkaa laittaa sapulkaa. Jep, saman pyroa. Don't be a stranger. No judgment. Great lie. I like a good liar. Hey, I'm serious. I didn't mean anything by that. It's not you. That wasn't fair of me. It's just... The world has used me so unkindly. I fear it's made me suspicious of everyone. Oh. Okay. For now, I choose to trust you. But I reserve the right to decide you're just as evil as the rest of the world in the future. Sounds like a fair deal. My name's Alex. Nice to meet you. I'm Semi. But please call me Sammy. I'm Sammy, but please call me Sammy. I don't know why I'm trusting you. I guess I always had a special spot for gingers. No niin. Alex, I'm gonna get some pussy! Hey, careful with that word. That is our word. Gingers is just an anagram of the N-word. Oh, fuck! What do you mean, our word? Oh, Word, Alex. Sorry, lame joke. Let's just look for the cat. Niin sori, mitä Peppo sanoi? Ei mitään järkevää. No se sopii sitten tähän peliin ihan hyvin. Mut joo, ollakseni vähän reilu. Kyllä tää ainakin visuaalisesti näyttää ihan kivalta tämä kohta. Musiikkikin on muuten kiva, paitsi että se laittaa koko ajan Yesterdayn samaa päässä, mutta muutenkin. Okei, tuokaa se nytten. Dammit. Ja hyvä, ei voi pudottautua. Save. Jotenkin aina unohtuu vaan niin mennä tuosta toi eteenpäin. Just vasta huomasin tonkin. Uh-oh. Vois viidu. Me ollaan Scooby-Doo-jaksossa. Jep. Huomasitteko jotain jännää, lapset? En minäkään. Minä oli arkku vasemmalla.
Terve mies! Mhm. Just fountain soda. Just gold bracelet. Just $40. $40. $200 18 senttiä. Mhm. Alex on nyt virallisesti rikkaampi kuin minä. No. Kumpi olisi parempi? 1 lukki vai plus 7 helttiä? Se ainakin sanoisi, että helttiä ainakin alkuun, koska health on vaan toi 10. Ei. Siis sä saat se on melkein kaksinkertaiset herran. No, Jep. joo. Kyllä se kuulostaa aika hyvältä. Ja Sammy ei tule olemaan pelissä pian niin enää tarpeellinen, niin... Ai jaa. Jälkeen olen kyllä spoilannut tämän pelin itselleni, mutta sen takia kiinnostikin pelata tätä. No. Because this shit is wacky. No. Let's get wacky. Let's get wacky. Wacky to backy. Dolly, where have you been? I'm so happy to have you back. Oh, who's a good cat? You are. You are. Aw, look at the kitty cat. Oh, I should probably tell you about Dolly. Dolly is a tool, much like your stuffed panda friend. You leave my panda out of this, you fucking... Tiedän, halpa vitsi, mutta menipähän nyt tän. Use Dolly to catch items and hit switches that are too far away for you to reach. Dolly can jump, so don't worry about her falling down any gaps. This will be useful, so make sure you try it. Okay, so shall we get out of here? Sorry about my house. I've been meaning to get someone in here to fix the power, but who has the time for that? I get so busy that little things like that get away from me. But that's normal, isn't it? You get used to the flaws in your own home. It's always confusing for guests. Like my mother used to have everyone take their shoes off in the kitchen. Who does that? No, eteisessä kyllä ymmärtää, mutta keittiö, you know. Oh no, I've become my mother. Oh, one last thing I should warn you about. I've got a roommate. His name is Wilhelm. Well, you'll see. Ei hän sattuisi olemaan varjohahmo, jolla on ponin häntä. Kunhan vaan kysyn. Switches to enemies. What? Aha. Okay. Scratch. Damn.
Shit! Anyway, so I started blasting. Fuck! Ihan hyvä karate-asento, Alex. A mini attack. A mini heart attack, if you will. Yes. Ah. T-shirt Fountain Soda 427. Pakit, katsotaan miten käy. Smilea Bears, oh god. Jaa. No, mitäs teidän iltaa muuta kuuluu? Despotismia. Desposittoa vai? Despotismia. Tämä on perusarkeilta. Despotismi. Tässä pelailin Dark Souls 2. Oh. No kai tästä XP:stä jostain myöhemmin on hyötyä, vaikka mä en oo vielä saanut tason tasoakaan. No. Nälkä tässä ainakin alkaa pikkuhiljaa tulla. Tilaa sekin pizza. En mä voi. Pitää olla vielä vähän varovainen rahojen kanssa. Okei. Are you winning, my son? Are you winning, David? On niin liukkaat sukat melkein liukastun 3 kertaa laminaattiin.
Hyvin tärkeä animaatio. Totta kai. Niin Joonas, Mitä? sanotko jotain vaiko? Sanoin, että totta kai. Okei, juu. Mä luulen, että sanot vaan tota. Ah. No ja. Smelling salty. Santos. No siinä meni ainakin suurin osa rahoista, mutta fuck, ainakin nyt on heiliäsineitä. No niin. Se on se tärkein. Joo. Uh-oh. Well, that's him. That's my roommate Wilhelm. He doesn't really look really like it when I use the elevator, so he's probably in one of this... Tässä on myöskin se yksi asia. Muistatko, kun hän sanoi vähän aikaa sitten elevator? I wouldn't know what that is. Niin. Jotakin hämärää mä nähdään. No, kai se on postmodernist vielä. Tai valehtelemista. Sekin. Niin. Dot. Ah! Okay, well, it's about time I had a conversation about boundaries. Vittu, yes! Ow! Healing song. Nice. Healing song. Damn it.
Huh. 16 senttiä. It's so hard. I need to blow up the little man. I rip it off him. This place is weird. Can we go now? Yeah, sure. Just saying goodbyes. Goodbye, Wilhelm. Something. 50 senttiä sohvan välissä. Joo. Valitettavaa. Spoil something. Toiset 50 senttiä. Yleensä sieltä löytyy pizzanmuroja ja kaukosäätimiä. Sekin. Tää löytää vaan rahaa. I'm so happy we're almost out of here. Ai, 50 senttiä on myöskin aika odotettavaa. Well, at least we found Ali. Imagine how much worse it would have been without her. Right. So, where do you live? I'll walk you back home, or maybe I can borrow my mom's car and drive you if it's outside of Frankton. What do you mean? This is my home. This is where I live. What? You live in this shithole? That's not very nice. I'd never call your house a crap hole because I have manners. Ever heard of them, Alex? Sorry. It's just not every day I meet a girl who lives in an old factory. Sorry, factory hotel. I don't see it that way. I almost feel as if the factory lives with me. As if the factory, just like Dali, is part of me. The factory is part of you? Wow, you're almost as dumb as you look. Ei mitä sitä sanottiin käytöstavoista. Of course the factory isn't part of me, that's just weird. But Muista olla kysypä. Yeah, just me and Dolly. But usually Dolly's better about keeping me company, you know? He isn't always just running off to God knows where. I reflected on her words. A mysterious girl who lived with her cat in an old steel mill. It was obvious to me that her words didn't contain the entire truth. Something about her compelled me. Pieces of her story started to fit together in my mind. Well, at least that's what I thought at the time. I can admit now that some pieces were pure fabrication on my part. In my head, her story went something like this. Sammy was homeless. A runaway woman who was trying to escape hard times. Someone who had found refuge in her cat. Maybe the only thing left from her previous life. Somehow this felt right inside my head. But still, I could tell I was missing something. Her clothes were clean. Her breath was fresh. She was much more energetic than any homeless girl I'd ever known. The secret to what I was missing lay in her temperament. Is that your hobby? Is what my hobby? Staring off into space and screwing up your face as if to say, what's going on inside my head is really important, so just let me think. Hey, I don't make that. Niin, muistatko mitä mä sanoin Joonas niin, että miten Sami ei tule olemaan kovin kauan mukana? Joo. Kato, Starman! Tää on Earthbound. Joo. Oh my god, there's strawberry jam coming out of her eyes. You promised you wouldn't move me again. Please don't. Yep, the strawberry jam is gone. There it is! Ok. Kyllä se on mykistettynä, sori. Mitä? Kuulostaa ihan CH.
Sammy was gone for good, swept away as if she'd never been there at all. A door into nothing, into a different reality, opened up and swallowed Sammy whole. At that moment, I couldn't think. I couldn't breathe. All I could do was replay the scene of her being pulled into obscurity by nothing. There 1 second and gone the next. Alex pauttaa tämän nyt todella hyvin. Birch beer. Luulen, että siinä luki jotain ihan muuta tuossa äsken. Joo. It's like root beer, but better. I find that hard to believe. Thank you for visiting. We want to thank you for your continued patronage. You are my favorite customer. Please come again soon. Tommy. The calm night wind of springtime seemed to contrast the inner workings of my brain. I was moving on autopilot back towards my home. I felt as if I'd seen something that wasn't meant to be seen. As if the curtain had lifted on reality and exposed the man upstairs. Like I just found out Santa wasn't real. I couldn't yet put into words what I now understood, but something had changed inside of me. Pulsating through my veins was the energetic charge of irrevocable loss, all for a woman I didn't know. This feeling wasn't pure. It was cut with something I couldn't put my finger on at the time. I believe now that it was a profound sense that I had discovered something. Only problem was this something wasn't meant to be seen. In that moment, I was a child finding a magazine meant only for an adult's eyes. I was both intrigued and repulsed, confused by the images spinning inside my head. Noinikään. Factory Hotel. Uh-oh. Uh-oh. Ja joo, pitäis varmaan käydä ne ostoksetkin vielä hankkimassa. Arcade Pizza Pasta.
burger joint. Sports! No. Kauppa, joka myy urheilua. Mitä muuta? Niin. Lemonade. Cheeseburger. Jane Gordon Memorial Park. Kamerakauppa. Levykauppa. Taas erivärinen puu. Ei sitäkö, että olisin puuseparatisti, mutta kuitenkin. Vai puuseppä? Sekin. Mut joo, missä suotanassa on sitten grocery store? Arcade, pizza, pasta, burger joint, sports, record shop, camera shop. Where the fuck is the grocery store, woman? You're sending me to fucking nowhere. Mikä tuo mies on? Jaa. Ei sun pitäis vielä olla täällä pari tuntiin. Niin Krisu, tossahan se sun suosikki on. Uh-oh. Stop. Ow! Yes, please. Good for you. Oh, God. Kun soittaa hautkun jatkaa, luin, että sä tarkoitit vähän myöhemmin. Tai siis nyt se voisi tulla vähän aikaisemmin. Oh, vittu. Oh god, I'm in a fucking loop. Help, Jonas. Kyllä sä pärjät. Oh god, it's a nightmare again. Ups. Niin, täällä oli jos tietty juttu, missä tarvitsi Dalia, mutta mä en nyt enää muista, missä se paikka oli. Shit. Running shoes. Smelling salts.
Risulla ei ollut mitään kommentoitavaa, mitä äsken tapahtui. Ei näköjään. Silloin vähän kommentoitavaa vähän aikaa. Vaikka sen pitäisi olla paikalla, mutta kun ei vaan ole. Se on paikalla, mutta ei henkisesti enää ole paikalla. Tai fyysisesti. Myöskin, miksi Beverlyssä me ei saada käyttää autotallissa? Myöskin, kuka vittu sinä olet? Alpakka. Jep, kultainen alpakka. Golden alpakka. Au! Reflect. No aika hankala se on sohvalla, eikä tarvitsisi peiliä enemmän. When I arrived home, tired, confused, out of breath, I tossed my things on the floor and made my way to the couch. My mother still wasn't home yet. I wasn't surprised. She often worked late right before her company released a new product. My mother, a 49-year-old, short, red-headed woman, was an information systems programmer analyst for Pacific Chime, the West Coast's leading telecommunications provider. Her job, ironically located on the East Coast, worked her harder in 1 year than most jobs work people in a decade. This job paid well. Without it, my sister and I would have never gotten through college. I left school debt-free thanks to the back-breaking mental labor of my mother. You have mail. You have mail. Back-breaking mental labor. Jep. No. Tiedän, parempi on ehkä soittaa brain breaking labor, mutta kuitenkin. Tai mind breaking. Tai mind melting. Tai sit se viittaa siihen, että se istuu tietokoneen ääressä koko päivän, niin sillä hajoi selkä. Niin sekin. Mut mielenkiintoinen tapa. Käytät aivoja, niin sun selkä hajoaa. Myöskin, huomasitteko tonneskin sen jumpscarein? Eikö ollutkin hyvin pelottava? Ai jaa. Alex, this shit is creepy! Missing person at xstudios.com to Alex. Alex, I found this creepy shit. I think I need to check it out. Apparently it's a video from your area. Beer one is crazy! There was a moment of apathy where I almost didn't click the link. The last thing he sent me that was allegedly scary turned out to be a picture of 2 elephants locked in the throes of passion. I sighed and clicked the link. The file was 2.9 megabytes. Suotana! 2.9 megabittiä, perkele! In the dark room, the monitor was hurting my eyes. I rubbed them and waited for the file to load. I thought of all the things it could be. More animal porn, human porn, cartoon porn. You could never really guess with this guy. But it was most certainly going to be pornographic. Onneksi meikäläinen pystyy samastumaan tuollaiseen. Maybe a girl from my high school was now into adult videos and was doing some particularly unladylike things. While the video loaded, I thought of all the girls I had gone to school with who might be involved in such activities. All the girls that came to mind neither had the looks nor the motivation to seek out an adult filmmaker. I gave up. I just have to wait for it to finish downloading. When the file had finished downloading, I waited with fading patience for my computer to open it in QuickTime. QuickTime? You know, 90-luku! Finally, it was loaded. Oh, fuck.
How shit which one see what's this one you understand me spell post notified the original watch the few times gets to people first got to ask what the fuck is the outside door? What the fuck is wrong with her eyes? Just what the fuck? Have I known is it real? Is it from the movie? Can't fit with the movie your property Japanese guy. How I think it's a perimeter to get me at noon when you make a single late homemade. I didn't know if the girl the animals finding the image. Everyone's the time preferring missing what's time like you'll skip the anyone else really hard to be watching video. Älä vittu häiritsijällaks, mä teen hassua ääninäyttelyä. Hey Peter, you never checked out on Sim 1999 yet? Kyllä vihaan itseänikin. Go to sleep! Go to sleep. So, is this what a college graduate does? Spend hundreds of thousands of his mother's hard-earned money to lounge around all day? I'm a grown man, I'll do whatever the fuck I want, you stuffed fuck. It's already 2 p.m. Don't you think you should be getting out of bed? Just, can you keep it down, please? I had a rough night. Can't get that video out of my head. Alex, can I ask you a serious question? With you, is it ever a serious question? Do you have to? It's too early for serious questions. Myöskin, mitä vittua tuossa julisteessa mun yläpuolella tapahtuu? Jaa. That doesn't work with me. I'm not your mommy. I don't let you get away with letting things slide. Okay, fine. What is it then? Why didn't you go back and look for her after she vanished from the elevator? Why did you run straight home? If you had seen her being pulled out of the elevator, you'd have known she was gone for good too. Besides, it's... You're forgetting that I was there. I saw it too, and I get it. You're scared, right? So you ran home. I understand. But maybe when you've mustered up some courage, you can put on your big boy pants and see if... Yeah. Now get yourself out of bed. Take a shower. You smell terrible. Imekyrpää. I knew he was right. I couldn't let myself live with the guilt of not going back to look for her. Mulla riittää, että meillä on tääkin terveivä mulkku, ja meidän tarvitse lehdä täytettyäkin mulkkua. Huomatteko kuinka niin toi vaan jotain heilahtaa milliin joka kerta kun tää puhuu? No. What exactly had she been pulled into? Just the thought of going back to the factory made my stomach tighten. But if I didn't go back, I knew I'd never be able to live with myself. I think there was a part of me that didn't believe what Ja tässä taas se on muutoin normaali. I was missing something. Some vital piece of information that slipped my mind. The whole thing could be explained. Sain toimia R5. Hienoa, Krisu. Ollaanko siitä sitten vittu sojuna ja valmiina? We are inside a room. Tää Christian Krisu tuo sätissä vai? Decorations on the wall. Se It is a tänne female's room. The unremarkable but adequate lighting reveals to us that there is someone in the room, although who is not yet clear to us or the others in the room. The expressionless decor and bedding show uninteresting taste. Although there are the staples of a bedroom, there is something inhuman about the layout and decorations. We get the impression that the room is a parody of a human woman's room. With a quick survey of the interior, our eyes come to rest on a figure unconsciously placed inside the bed. We know from her plastic finish that she is both unconscious from a lack of humanity inside of her vessel and unconscious from a lack of power going to her circuits. The low electric hum of the room detracts from the music playing at a low level from a record player in the corner of the room. As we observe the motionless figure, we gradually come to sense that she isn't well, that she is broken in some way. We feel compelled to refer to the figure in the bed as a woman. However, her exposed circuitry holds our words.
We bring the camera closer to her face and ponder what she is. Her face is lined with the most profound solemnance. We confer with each other and come to an agreement. Ja ääneen luettu elokuvakäsikirjoitus. Joo. Ok. Okay, so let's review. You met a girl in an old factory and she vanishes within an Hello. hour Hello. of you meeting her. Tää Mitä? on Twitchiin menossa sitten tää striimi kanssa. Joo. No. Joten olla sitten varovainen, millaisia mielipiteitä annat täällä. Myöskin, mitä vittua tuolla äsken oli tekemistä nyt nykyhetken kanssa? Jaa. Olisiko se ollut Semi? Elikkä siinä robotti. No se taas myöskin, että miten niin keinotekoiselta hän tuntui muutenkin. Hehehe. Hassuin mulkkudildo tehtaalla. Joo. Hyvin sopiva viittaus keinotekoisuudella kohdilla. Exactly. Precisely. Sounds good to me. I like this Alex with a sense of purpose. Now, if only you could get out of bed before 2 p.m. Ihan liikaa vaatimuksia tuolla. Ring, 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 ring. Banana phone. I have this song stuck in my head. It just won't go away. Did you ever get that? I think they call it an earworm or whatever. But this isn't really the catchy kind of song. This is that sort of thing. It's pretty good, but some of the lyrics are a bit weird. How do they go again? If you wanna be my lover, you're gonna get been my friend. Bacon lasts forever. You have the wrong number. Vai miten se meni? Oh, sorry. Mietikin, että kuinka tuossa menee. Jos nyt riittäisi Dark Soulsit tältä päivältä. Ootko varma? Melko. No. Pronunciation of semi-puck. Huomatteko nämä kaksi asiaa? Pronunciation of semi-puck ja I am the elevator girl semi-puck. Joo. Ja joskus se on semi-park. Joskus se on semi-park. No. Vähän tuntuu, että tää ehkä vihjaa erääseen tapaukseen tää juttu. No, hyvin arvattu, koska se oikeasti perustuukin. Joo. Liikaa tekstiä mun RPG:ssä. Tuota ei kukaan RPG-fani sanoisi. No, riippuu kai pelistä sanoisin. Oho! 27 ruokia.
Toy Shield. Toy Shield. Toivottavasti Alex? You grew a beard! Kattokaa, se on Krisu! Joka on värjäinen hiuksensa. Ja kammannut tukan silleen alaspäin, kun se silloin ylöspäin. Bewilderment grew. His name was Michael. He was a good kid. A bit younger than me. And usually worth a laugh or two. My hand covered my eyes to block the sunlight to see him better. I thought back to the last time I had seen him. For some reason, I couldn't place any memories of him since before high school. But I knew I must have seen him since then. College makes you into a man. Makes you into something. What have you been up to? Just took the SATs. That's about it. Sounds intense. How do you think you did? I was on the edge of my seat the whole time. But then I realized how uncomfortable it was to sit at the edge of my seat, so I sat normally. What? Just a little joke. Anyway, you look good. Well, maybe a few pounds heavier. Guessing you didn't major in exercise science. Har har, very funny. Liberal arts. Great. What do you do with that? Naismeikä nuoren ja aina metässä. No jos ollaan, no Krisu, me ollaan Kymenlaaksossa, tietenkin me ollaan metässä. Have any plans for the summer? Nothing really. Just got back yesterday. I already spent the day chasing a cat and exploring that old factory by the water tower. Hello. Oh, wow, that sounds awesome. Hello. Hey, have you ever heard of urban exploration? There's this great website called www.monism1999.com. I think you'd really get a kick out of it. These guys break into old buildings and take photos. Usually the places they explore have some sort of urban legend behind them or a ghost story. Most of the stuff is legit and pretty damn creepy. Did you say Onism 1999? Wow, dude, creepy. Someone sent me a video from there yesterday. What else do you know about that site? It's like a conspiracy theory support group. People from all over the world post about political conspiracies, local myths, stuff like that. You don't look so good, dude. Sairaalollinen. It's something from that page. What exactly did you see on there that has you so freaked out? I don't know if you saw it or not. It was the one with the girl in the elevator, the one who gets lifted off the ground. That was supposed to be filmed locally. Joo, niin piti. Hurry the fuck along. To watch it. All those sick bastards made a gif of her being thrown around like a rag doll. Poor girl. After that went up, everyone on the forum started acting strange, like a sort of darkness had come over the website. It was the first time something like that had been posted that people weren't immediately calling a fake. Something about the look of horror in her face. There's a sick part of people that want it to be real, you know? Yeah. Michael, when I first got to town and I saw that, there was part of me that wanted to tell Michael everything. Levutin samaan vähän hahmoa, niin nyt mulla on intti-kympissä, niin pystyy käyttämään muussa matchia, puffia ja muuta hauskaa. Hän oikein kuuluu. Niin päivitin intinkin kymppiä, että nyt pystyy muussa laittaa sen magical weaponin sillä yhdellä spellillä. Tätä käyttää sitä aromatiikuuseen enää. Ja sit vähän päivitin pyromansu. Nyt mulla on tuon lataus tossa, on tähän vaikuttaa. I swear, the elevator in there was the same one as in the video. I know that sounds weird, but I really think that video was filmed there. Really? Okay, let's check it out then. What? Kidnap girls everywhere. Yeah, why not? Do you mind if we run to the camera shop and tää se vitus Toy Story meme. Want to take pictures. Photos would be like gold on Onism. Oot sä kattonut mut yhtään, kuinka pitkä peli tää on? Juu. Kuinka pitkä tää suunnilleen on?
Normaalisti pitäisi olla 21 tuntia, oliko jotain 26 menee main plus extran, ja sitten competitions jotain 41 tuntia. On niin. Eli tää on semmonen ihan oikein kunnon RPG sitten. Joo. Ei oo mikään sen mini-RPG. Joo, ei ole mikään lasten pikku RPG, että... Ne on ne They called me Porky Pig. Tää on iso RGP, kun tässä on Michael mahdotettu peli. Import games? From where? From Japan, mostly. Import games. Täällä on Ahvenanmaa. Well, at least the good ones are. Although there are some good RTSs on PC I've been playing lately. Voi VPD Ahvenanmaan varasto ja sekin meni piloille, koska joku meni niin kuin valittamaan kuluttajavirastoon, että täällä myydään verottomasti pelejä tolleen massoittain. Ja vittu, nää on ihan kymenlaaksos konsanaan tää vitu keskustelu. Olisiko Ville silloin pelejä Ahvenanmaalta, kun oli VPDssä Ahvenanmaa juttu? Sori, mitä? Muistatko sä vielä, kun silloin kun VPD oli se Ahvenanmaan varasto? Juu. Voisitte silloin pelejä sieltä? Ehkä kerran taisin, mutta en muista tarkalleen. Joo, mäkin ostin sille jonkun verran sieltä silloin pelejä, että sai sen melkein 20 halvemmalla. No, nyt täytyy sitten valita ne, jotka ilmoitti siitä ja mennä puukottamaan ne. Läpsiin pyllylle heittää alustavasti. Piikkilankalla pyllylle. Avokämmenillä ajattelin. Cat o' Nine Tails. Ja kuitenkin Ryppy, Two Brothers on mainittu. Two Brothers? Nope. That's a terrible name for a game, though. Sounds like a diner or a pizza place. Those guys really should work on their naming conventions. Anyway, let's hit up the arcade really quick after we get your camera, and then head over to the factory. Sanotaan, että ei nimi peliä pahenna, mutta tiedättekö mikä kyllä pahentaa? Piton pukisuuslaa! Ettekä siitä Steamista Two Brothers. No varmaan on se, mutta en kyllä muista hirveästi millään se on. Palautuksella, että edes pääsit pelaamaan sitä. Oletuksella, että pääsit edes pelaamaan sitä. Oliko CH nähnyt huuliharppukostaja? Mulla ei ainakaan näy, että olisi peliaikaa yhtään siinä. Minä koitin sitä kerran. Koitin nostaa niin full screen ja peli kaatu. Aha. Niinku PD2-kokemus. Mikä vittua tossa tapahtui? Ei se oo. Myöskin Sex Magic. Sex Magic. Oot sä CH kattonut huuliharppukostaja? Huuliharppukostaja? Joo, se on Sergio Leonen elokuva, mikä teki näitä Clintinkin näitä länkkäreitä. Niin... niin se onhan se varmaan kaikki nähnyt. En muista, jos mä katsoin ikinä kokonaan se alkaisi tuolta Herolta niin 9 aikaa. Et ole koskaan nähnyt. Kannattaa katsoa sitä. En ole sille niinku alusta loppuun niinku istunut sille jäpittänyt. Mä varmaan jotain pätkiä nähnyt siitä, mutta... Vois vaikka katsoa sen. Kyllä, se on tosi hyvä leffa. Eikö sen tyyliin löydäkin jostain? En mä tiedä. No, se on aika pitkä leffa, plus sit vielä ne mainokset, jos Heros tulee mainoksiin. Niin... No, tässä on laitettu sillä ajaksi 3 tuntia. Joo. Hei CH, hei CH. Hei CH. Vanha kun on hei CH. Oh, Michael, I have your camera right here. Thanks. You have received an X87 digital camera. Welcome!
Come again. Mitä sulla on sanottavaa, Rotta? No ei oikeastaan mitään. I'm not stealing, go away hipster scum. Oliko se hipsterit juttua 90-luvulla? En tiedä, ei kyllä muista, että Se on enemmän tätä tämän päivän juttua. Toi näyttää kyllä hyvin hipsteriltä, niin kuin sinäkin. Joo, se on kyllä totta, sen minä myönnän. En tahdo myöntää, mutta myönnän silti. Ja myöntäminen on ensimmäinen askel parantumiseen. Saanko alkaa niin väliä, että niin hahmo näyttää ihan sulta? Vai teit sä tämän hahmon alussa ihan itsesi näköiseksi? Ei, tää on Alex ja Alexina tää pysyy. Mutta joo, kuten Jonna sanoi, niin 2/3 niin läskiä vähemmän pois ja myöskin, että muuttuu punaiseksi hiukset, niin sitten ehkä. Nyt on tarpeeksi punertava ruskea musta. Ja myöskin ehkä toi punainen tuosta paidasta pitäisi muuttaa ehkä vihreäksi, niin sitten ehkä olisi. Ja housut farkuiksi. Ja joku paremman pelin paita. Huuliharppupaita. Huuliharppupaita kastaja. Huuliharppukastaja. Entäs puulihakastaja? Puulihan kastaja. Yes! This place is the bomb! Wow! This is a lot better than I expected. There's so many beat arcades around. Does that girl live in Frankton? Oh. I've never seen her before. Ei Frankton, vaan Frankfurt. What do you think she is? 26? No sitten aksentti pitäisi olla todella erilainen. Whatever. You're ancient too. Let's come back here later. We should get to the factory. Kun on kuten arcade-bilehuone. Tää on Peipon-unelmapaikka. Etenkin kun on näin monta versiota pelistä War ja Rove. Peipon suosikkipeli. Jos kaupungin, se olisi tää. Mene pois lapsi, mä haluan nähdä mikä tää peli on. On muuten totisia pelaajia tos vitsi. Ja. Kato Murder. Shoot! Shoot! Raw. They want it raw. Nice, Ville. Mahtoiko tanssimatta olla 90-luvun? Joo. Kyllä oli. Kasarilla oli jo tanssimattoja. Ai jaa. Niin sitten mä kyllä mietin. Versioon. Niin, ja jos mietin ja DDR, niin eikö se ollut jotain 96-98 peli? Ai jaa. Just siinä sarjan puolivälissä. Ok. Mä oon varmaan eka kerran nähnyt tanssimaton tyyli 2008. Aivan, but a man when I saw a dance mat. Ootko saanut tehdä itse ton hahmon 6? Peipo esitti Nidan puolesta ton kysymyksen. Vai? Kun Nidakin kysyi, että ootko saanut tehdä itse ton hahmon, kun sä et ihan silloin. Ei, toi on vaan... Tää on ihan perus RPG, että näyttää siltä miltä näyttää. Kaikki oikeasti että Ville on tehnyt. Niin. Että kaikki varmaan myöskin luulee, että toi Michaelkin on ihan sun takia näköiseksi tehty. Ai jaa. Onks mä blondi tukka ja sit sliipattu ylöspäin, se näyttäis enemmän CH. Joo. Ja sitten PewDiePie päällä. Ville on nuori Kimmo. Oi vei. Mitä mun piti sanoa äsken? Mä unohdin jo. Varmaan jotain hyvin hyödyllistä.
Varmaan Peepon ensimmäinen kokemus tanssimatossa oli Luigi's Mix Max. Niin kun miettii, niin kun, että no just DDR niin kotikäyttöön tuli just tuossa Ysärin puolivälissä jo. Mä näin että kun kävin tuolla häkkivarastossa just niin, mun naapurilla on joku vitun Gamecubein Marion tanssimatto. Ja mullakin. Pitäis olla toinen sellaista, jos pelaa kaksinpelillä silloin. No mä käyn kysyä mun naapurilta. Haluatko sen myydä mulle toisen? Mä näin sun varastossa tuohon Marion tanssimatta, haluatko myydä sen? Ei yhtään creepy tai mitään. No, jos menet tarpeeksi asiallisesti, niin kyllä se varmaan menee ihan hyvin. Taas oli tunnettuna, onko se yhtään mahdollistakaan. Sano mulle, jaa, se on se 6 tonnia. Alle sille kympille, jos saatiin kannettu. Pari, mitä Peppo sanoi? Että alle 50, jos saa, niin kannattaa. Yeah. Se on just sitä plus 50 €. It hadn't noticed us at first. We were as insignificant to him as the trillions of stars at its core. No vittu! Au! Oliks noi Tomanin kauppa Saksassa? Toman on mun mielestä saksalainen. Ei. Eikä sieltä jos tilanne tulee Saksasta tyyliin. Todennäköisesti. Joo. Meistä tilaa jotain vai? Ei, kattele vaan kuulokkeet. Michael runs away. Perusseho. Like a little bitch. Kaikki hyvin, kaikki hyvin, kaikki hyvin. Ah! What the hell was that? What the hell is going on? Wow, what just happened? What? Can you even believe what just happened? Oh man, dude, we need to get your photos developed. This thing is digital, baby. So what now? Do we just leave? I'm gonna go with yes. Chapter 2. Huuliharppukastaja. No. Ihan kasteja. Once again, I had left the old factory, frightened and confused. And once again, I didn't have Sammy with me. At least now you remember where I live. Pitäkää muistissa. Birthplace of the world's greatest CEO, Janet Leigh.
Mitä vittua tuossa oikeasti lukee? Entret. Read this on. Kuka tietää? Katsos mitä käy. I'm writing a song called Coach. Your lunch writing is pretty fat. Shrunky is gonna burn. When we're going learn. Something yan. The life so far, it's not done. Koitetaan vielä tarinaa eteenpäin ja sitten tallentaa ja voidaan vaikka lopettaa. No niin. Koska musta tuntuu, että teiltäkin on varmaan kiinnostus jo mennyt. Mistä niin veikkaat? Call it a hunch! Enemmän vaan se pitää muistella väliin vaan jalottella. Specifically, your reflection doing something that you were not doing. He has a 6-year-old daughter. She's really precocious. Apparently, she told my cousin that when she looked into the mirror, she was smiling. She wasn't smiling. When I thought about that, I knew it would destroy any respect you had for the rules of life or the boundaries of what could happen. I asked him what he said, and he just shrugged his shoulders and said, kids say weird shit. I pushed him a little bit on the subject later on after he had a few drinks in him, and he said that it scared him to picture his daughter and another version of his daughter in the mirror, smiling when the other looked so miserable. He told me that his wife said his daughter was just confused, that she probably felt sad but was smiling from having fun playing. So inside she wasn't smiling, but outside she was. Maybe she couldn't understand what it meant to look happy outwardly, but feel inwardly depressed. Like as if her vocabulary wasn't enough to express depression. But I don't know. She is a smart kid, and somehow it felt wrong. Her reflection smiled at her? That's really creepy. Have you ever had any other experiences with paranormal stuff? Like before? Not really. I've always had a bit of an interest in it. I always thought that these sort of things follow certain people around. Like there's something that picks a particular person and forces them to see all the weirdness that others miss out on. You say that with a lot of affection. I don't know. It's just kind of been my thing for a while. Conspiracies, ghosts, missing people, things like that. When did you first get into this sort of thing? I can't remember one thing that really pulled me in. My parents always fell asleep watching TV. They used to sneak into their room and watch those missing persons shows while they were sleeping. Once your mom finally got internet to Frankton, I started checking out some of the more paranormal websites. Before long, I realized that the information was too scattered. I spent a few weekends learning HTML, and before I knew it, Onism 1999 had over 15,000 hits each week. Wait, you were involved with making Onism 1999? You didn't know that? I figured that's why you kept talking to me about the missing Asian girl. No, I just needed to get all that off my chest. Look, Michael, I need to be entirely honest with you, but yeah, just promise me you won't think I'm insane or anything. Okay, fair enough. What did you lie about? I met the girl who went missing. Her name is Sammy. I'd followed a cat into the abandoned factory, and I found her there. She had been looking for her cat. I just assumed the cat hung out there and she'd gone in to try and find him when he didn't go back home. But the thing is, she said some really strange stuff. Stuff about living in the factory, pretending not to know what elevators were. Well, okay, maybe not pretending. I think she really didn't know what they were. There were weird gaps in her knowledge that I had interpreted as her being quirky, but now I wonder if there was actually something really wrong with her. Yo. You saw her yesterday, right? So you saw her Yesterday, after she vittu. went missing? That's actually a good thing, Alex. This means she Miksi wasn't toi sanoi taken by yesterday, some kun tää kappale? rapist. It means she was swallowed Myöskin Aleksin jalat niin leijuu. How is that better? No. Fair enough. So what was Hyvä her last treeni name? varmaan. I'll tell you that much.
Maybe we can Se check on aika online for a rankkaa, missing mutta persons kokeile. report. You could call the police and tell them you know where the video was taken. Taas tosi voi olla myöskin, että Alex on vaan mänlet. What, that you dreamed it? No. Dude, I don't know. Taas tosi, jos se niin olisi, luulisin, että se olisi vähän lähempänä niin selustaa. So you think you went into the factory, came home, and then had a really realistic dream where you met a missing girl you hadn't seen before? But you see, she didn't exactly look like the girl in the video. There was something skeletal about her appearance. Something otherworldly. Otherworldly? Yeah. Dude, just forget I said it. Did the pictures upload? Yeah, let me pull them up. How is this possible? They completely distorted the photos! Holy shit! Okay, well, yeah, this is pretty otherworldly. It was as if someone had cracked an egg over my head. What trickled out was hot dread, a feeling of pure anxiety. All of my fears were confirmed. What I was experiencing was real. There was no doubt about it. We uploaded the photos to Onism 1999 and waited for an explanation. We had our doubters, but more people wanted to believe than not. And with each reply, Sammy got pushed further away from the forefront of the discussion. I explained how the building was the same one from the elevator girl video, but everyone was more concerned by the creepy figures in the photo. Each time my little mailbox turned red, I slowly realized that everyone on this forum wanted the content to be true. They needed it to be. A few people tried to explain why the photos were distorted, but most people believed it to be ghosts, or the devil, or other stupid things like that. I considered myself something of a philosopher in college. I thought I had answers, but now that I've come face to face with the otherworldly, I know now that every person who tells you about spirituality, dead people, and all that have no idea what they're talking about. Someone told a lie and it somehow stuck. I told the truth, and it just gets muddied up by that same ancient myth. With the exception of my post, most of the things on that forum seemed like lies. It wasn't until about 2 weeks after my post when a user posted something about a girl who could rip holes in time and space. I wouldn't have believed it myself, but he had photos, and we had seen the girl before. So you realize we've seen this chick before, right? Oh, really? Where? Wait. Knew you'd get there eventually. It's that old lady from the arcade. Jeez, enough of that old crap. She's probably our age. Don't lump me in with you 20-somethings. I have a bright future ahead of me. Oh, if only you knew. Just wait till you're done with college. You'll be... boring and fat like the rest of your graduating class? I'm looking forward to it. In the meantime, I will continue to be my interesting, slim, nubile self. Nubile? I stand by my statement. Anyway, let's take another look at those photos. Wow. It's just so unbelievable. What is the likelihood that this is a thing? It's incredibly unlikely. But since we've got nothing better to do, let's say we visit Ye Olde Arcade for some air hockey and interview an interdimensional traveler. Joten, mitäs tykkäätte kaikkien suosikkipelistä Yiikistä? Interesting. Haluatteko tulla joku kerta uudestaan pelaamaan? No mä en varmaan pelaa enemmän kuin seuraan. No, seuraamaan. Ehkä kai. Sitten kun riippuu miten on itsellä muuta tekemistä. Et jos ei ole muuta tekemistä, niin eikö sitä voisi tulla. No, ainakin ajatuksen, että huomaan ainakin Resident Evil 5 siinä asti, kunnes jompikumpi kuolee. Millä? Me kuollaan yhdessä. If I'm going down, I'm taking you with me.
Oliko toi uhkaus vai lupaus? Sama asia. Joo. No. Moikka. Hei hei. Hei hei. Vahva lopetus, eikö Krisu? Ah.